tunnen sellaista pientä nöyryyttä tämän aiheen edessä, sillä en ole mikään psykiatri enkä terapeutti, vaan pappi ammatiltani, mutta tietysti tässä papinkin työssä joutuu sitten tuota ihmiselämää miettimään monelta kannalta, ja näissä uskon asioissa niin se syyllisyyden kohtaaminen ja anteeksi antamus ja valoon tuleminen, mikä sitten liittyy häpeään, niin on tietysti hyvin keskeistä se, että saa kokea olevansa armahdettu ja rakastettu. Tosiaan aiheena on syyllisyys, häpeä ja vapautus. Nämä on nyt sellaisia vähän rankkoja tunteita tietenkin, jos ajatellaan syyllisyyttä tai häpeää. Mutta sitten jos me ajatellaan, että niistä voi vapautua, niin sehän on upea perusajatus. Ja nyt mä vastataankin heti alkuun sulle tähän sellaisen pienen tehtävän tai ajatuksen, että mieti hetki sinulle turvallista, rakasta ja myönteistä ihmistä. Siis semmoista ihmistä, joka on kertonut, että sinä oot arvokas, sinä oot tärkeä, sinä oot rakas, sinä oot armahdettu. Kuka sinun elämässäsi on ollut tällainen myönteinen, lämmin ihminen? Kuka on voinut välittää sulle kokemusta siitä, että sinä olet arvokas ja sinä olet rakas? Toivon mukaan pystyt palauttamaan tämmöisen ihmisen mieleen, koska tämmöiset ihmiset on meille Jumalan lahjoja. Ja oikeastaan tämmöisten myönteisten voimavarojen kautta me voidaan sitten lähestyä niitä elämän varjopuolia, joihin joskus liittyy tai useinkin liittyy sitten syyllisyyttä taikka häpeää. Ja tuossa on tuo ajatus, että hyvän ja turvallisen kautta ylipäänsä elämässä voi lähestyä sitä, mikä on vaikeaa rehellisesti. Rehellisesti. No, syyllisyys ja häpeä on sellaisia tunteita, että ne tavallaan kuuluu elämään ja niitä molempia tarvitaan. Jos me ajatellaan ihmistä, joka ei voi kokea syyllisyyttä, niin hänhän on vaarallinen ympäristölleen. Hän ei tunnista, mitkä teot on vahingollisia tai turmiollisia itselle, toisille tai ympäristölle. Hän ei kykene kantamaan sisäistä vastuuta. Ja vanha sielunhoitaja Niilo Syvänne sanoi, että syyllisyyden tunto on ihmisen aatelismerkki. Terve syyllisyys auttaa meitä vastuuseen. Samalla tavalla sellainen häpeä tai häveliäisyys, jota voisi kutsua myöskin hienotunteisuudeksi, auttaa meitä huomioimaan toiset ja kunnioittamaan heitä. Mutta sitten on sellaista ankaraa syyllisyyttä ja vaikeaa häpeää. Ja jos me luetaan Raamattua sillä ajatuksella tarkkaan, niin me nähdään, että Raamatunkin ihmiset joutuvat näiden kahden tunteen kanssa kamppailemaan. Nyt kun Vastaamon tragedia oli tämä tietomurto tänä syksynä, niin paljastui, että kymmenet tuhannet ihmiset on käynyt terapiassa, ja terapiahan on paikka, jossa usein tällaisia elämän vaikeita asioita työstetään. Ja jo yksin se tietomurto paljasti, että tällainen paini sisimmän kokemusten kanssa kuuluu monen suomalaisen elämään ja arkeen, eikä siinä ole mitään hävettävää, että käy sitä elämäänsä läpi ja sillä lailla koittaa ymmärtää sitä polkua, miten on tullut sellaiseksi ihmiseksi, joka on. Ja monella meidän terapeuttisella koulukunnalla on myöskin liittymäkohtia kristilliseen uskoon ja Jeesuksen tapaan kohdata ihminen, mutta ei tässä kohtaa sen enempää. Todettakoon nyt vain, että nämä asiat kuuluu inhimilliseen elämään. Ja niiden kohtaaminen on noin karkeasti ottaen paljon viisaampaa kuin niiden unohtaminen tai sivuun laittaminen. Tällainen peruskysymys, joka oikeastaan erottaa uskontoja tai ajatusmaailmoita toisessaan, on se, että suhteessa mihin tai suhteessa keneen me koemme iloa, vastuuta, syyllisyyttä tai häpeää. Jos verrataan vaikka ateistia ja kristittyä, niin ateisti
hän kokee elämän perustunnot oikeastaan itsensä kanssa tai sitten rakkaan ihmisen rinnalla. Mutta jos me ollaan kristittyä ja me uskotaan kaikkivaltiaiseen elävään Jumalaan, niin me ymmärretään, että kaikki se, mitä me koetaan elämässä, niin tapahtuu Jumalan maailmassa ja hänen kasvojensa edessä. Ja niillä on niin kuin myös merkitys siinä syvyydessä, minkä Jumalan läsnäolo tuo. Se, että me koetaan vastuuta tai iloa tai sitten syyllisyyttä, niin se ei tapahdu vain tyhjässä universumissa hetken aikaa, vaan siinä voi olla ikuisen Jumalan kosketus tai mahdollisuus kasvaa häntä kohti. Puhutaan tällaista asioista kuin syyllisyys ja häpeä, niin hyvin merkittävä asia mun mielestä on sisäinen puhe. Ne ajatukset, mitä meillä on itsestämme, kuinka me puhumme itsellemme tai ajattelemme omasta elämästämme, onko se sisäinen puhe syyttävää vai rohkaisevaa, arkaa vai luottavaista, ahdistunutta vai toiveikasta. No nykyään sellainen tyypillinen ajatus tässä tällaisessa postmodernissa länsimaissa on, että Jumala on vähän niin kuin siivottu syrjää sinne uskonnon pelikentälle jonnekin kirkkoihin ja sitten ihminen on vastuussa vain itselleen. Se on sellaisen ajattelumallin kuin humanismi tai eksistentialismi, niin tällainen perusajatus. Mutta siitä huolimatta, että ollaan me vastuussa vain itselleen tai sitten sen lisäksi myös toisille ja Jumalalle, niin on niin tai näin, niin fakta on se, että omatunto ja meidän sisäinen puhe arvioi meitä jatkuvasti. Me ikään kuin peilataan omaa elämää, että millä tolalla se on, ja koetaan sitten siihen tyytyväisyyttä tai tyytymättömyyttä. Ja eihän me täällä kirkossa oltaisi, jos ei Raamatun sanoma jollain lailla olisi meitä koskettanut tai peräti sitten antanut meille uskon ja luottamuksen Jumalaan omaan sydämeen. Mutta Raamattuhan muistuttaa siitä suuremmasta kehyksestä ja vuorovaikutuksesta Jumalan kanssa, jossa me voimme kasvaa kohti todellista ihmisyyttä. Ja mä toivon, että tämä psalmin jae voisi olla yksi kantava ajatus tässä luennossa. Ne, jotka katsovat häneen, säteilevät iloa. Heidän kasvonsa eivät punastu häpeästä. Tämä on vanhan psalmirukoilijan upea sana, jossa hän kokee, että kun hän katsoo Jumalaan, niin hän saa niin kuin täyttyä ilolla, joka säteilee hänen kasvoltaan, ja hänen ei tarvitse kokea häpeää. Siinä on jotain valtavan hyvää läsnäoloa, armollista läsnäoloa tässä psalmissa. Yksi mun ystäväni, joka on kirkon työssä ollut jo pitkään, niin sanoi, että tämä on yksi hänen lempikohtansa Raamatusta, ja tiedän hänen elämänhistoriasta, että nuorena hän joutui nimenomaan kamppailemaan huonon itsetunnon kanssa. Mutta että se, että hän saa uskoa Jumalaan, katsoa Jeesukseen, niin se tuo sen häpeästä vapaan ilon ja turvan hänen elämäänsä. No lyhyesti tästä syyllisyyden tunteen tarpeellisuudesta, johon lyhyesti viitattiin, niin psykologithan puhuu paljon tuosta varhaisen lapsuuden merkityksestä ja miten se niin kuin antaa suuntaa meidän elämälle monessakin mielessä. Ja itse asiassa myöskin tässä syyllisyyskysymyksessä näyttää, että vanhemmilla on aika iso merkitys. Psykologiassa ajatellaan jotenkin siis näin, että lapsi oppii vähitellen ilmaisemaan pahaa mieltään vahingoittamatta muita ja keinoja rauhoittaa itseään vaikeissa tilanteissa, niin jotka on lapsia saanut tai joutunut kasvattamaan, niin on se vaihe, jossa pitää kädestä pitäen osoittaa, että toistaansa lyödä ja toistaansa heittää autolla ja toistaansa kampata ja niin poispäin, eikä toisiansa purra. Ja tällaisten askelten kautta sitten kasvetaan toisten ihmisten huomion ottamiseen. Ja omatunto on asia, joka kehittyy, kun lapsi kasvaa. Ja tässä omantunnon kehittyessä niin ihminenhän sitten löytää toimintaansa ja käytökseen tällaisia keinoja säädellä itseään. Silloinkin, kun vanhempi on valvomassa tai muistuttamassa, että
rupeaa pikkuhiljaa lapsi oivaltaa, että pikkuveli tai sisko ei saa purra silloinkin, kun isä ja äiti ei ole paikalla. Tämän kaltaisesti aletaan niin kuin kasvamaan tähän sisäistettyyn omaan tuntoon. Ja sitten jossain vaiheessa oma tunto kolkuttaa syyllisyyden tunteena, kun säännöistä lipsuu. Ja niinhän kaikille käy, joskus ihminen kasvaa virheitten kautta. Mutta se, mikä on merkityksellistä, niin vanhemmin ja lapsen myönteinen suhde luo hyvän pohjan oman tunnon kehittymiselle. Kun lapsi ihailee ja rakastaa vanhempiaan, hän haluaa miellyttää heitä ja tulla heidän kaltaisekseen. Ja tällainen ohjaava lapsilähtöinen kasvatustyyli edistää oman tunnon kehittymistä. Ja siinä on varmaan se vanhemman myötätunto ja rakkaus ja läsnäolo, joka on kaiken pohjana. Ja erässä mielessä se vanhemman poissaolo on sitten myöskin sellainen negatiivinen vastavoima, joka voi sitten vaikeuttaa lapsella sen empatian kehittymistä. No lyhyesti tuosta kyvystä tuntea syyllisyyttä. Jotkut teistä on lukenut psykologiaa koulussa ja Sigmund Freudin teorioita. Siinä freudilaisessa koulukunnassaan, sen vähäisen tiedon pohjalta, mitä minä sitä yliopistossa lueskelin, niin siinähän syyllisyyttä lähestyttiin sellaisena neuroottisena, vähän sairaana asiana. Ja äärifreudilaisuudesta ajateltiin, että syyllisyys on ihmismielen neuroosi tai sairaus, jota uskonto ylläpitää. No nykyisin valtaosa psykologeista ajattelee toisin, ja Raamatussahan ajatellaan kautta linjan aivan toisin. Eli siellä ymmärretään, että kyky tuntea syyllisyyttä on vastuun merkki. Jos me ajatellaan syyllisyyden tunnetta, niin sehän on sillä lailla hyvä, että se auttaa meitä korjaamaan tekemiämme vääriä tekoja tai virheitä. Se auttaa meitä pyytämään anteeksi, korvaamaan rikkomaamme sekä ottamaan opiksi ja ottamaan vastuuta teoistamme tai tekemättä jättämisistämme. Ja sillä lailla me suostumme nöyryyteen ja sisäiseen kasvuun. Sehän on kivuliasta sanoa, että hei, minä olen se, joka töppäsin. Minä tein virheen. Mutta sitä kautta pääsee vapaaksi. Ja terve syyllisyys liittyy siis aina johonkin omaan tekoon, josta voidaan oppia. Tämä on tämä kristillisyyden ja oikeastaan sellaisen terveen psykologiankin allekirjoittama totuus. Että ihminen tekee virheitä, se on erehtyväinen, mutta virheistä voi oppia ja elämä ei kaadu virheisiin. No, tuossa mä viittasinkin jo siihen, että kristinuskon näkökulmasta kukaan meistä ei vastaa elämästä vaan itselleen, vaan me ollaan vastuussa Jumalan edessä. Ja Raamattu lähtee sellaista aika laajasta näkökulmasta, että kaikkien ihmisten sisimmässä on oma tunto oikean ja väärän taju. Ja se on syvimmiltään Jumalan jälki, joka on läsnä kaikkien uskontojen ja kulttuurien ihmisissä. Roomalaiskirjeen 2 ilmaisee asian näin. Pakanakansatkin, joilla ei ole lakia, saattavat luonnostaan tehdä, mitä laki vaatii. Silloin pakanat, vaikkei heillä lakia olekaan, ovat itse itselleen laki. Näin he osoittavat, että lain vaatimus on kirjoitettu heidän sydämeensä. Siitä todistaa heidän omatuntonsakin, kun heidän ajatuksensa syyttävät tai myös puolustavat heitä. Ja siis Paavalin roomalaiskirjeessä on siis se ajatus, että kaikilla ihmisillä on tällainen sisäinen tuomari, sisäinen arvioitsija, omatunto, joka niin kuin punnitsee elämää. Ja punnitsee oikeaa ja väärää. Ja mä uskoisin, että jo meidän luotuisuutemme tähden kaikkiin ihmisiin on asennettu myöskin vastavuoroisuuden taju. Ja kasvaa ihminen sitten viidakossa tai kristitysperheessä tai
jonkun muun uskonnon parissa, niin hänellä on äiti ja isä, jolta hän oppii elämän oikean ja väärän, johon hän samastuu. Ja sillä lailla hänen omatuntonsa kehittyy. Eli kaikilla ihmisillä on omatunto, näin sanoo Raamattu, ja kyky tuntea syyllisyyttä. No sitten, että kaikille ei ole samanlainen oikea ja väärä, niin tullaan siihen pikkasen vähän myöhemmin. Ja myöskin kyky tuntea syyllisyyttä on erilainen. Mutta muutama sana tästä Paavalin omatuntokäsitteestä. Uuden testamentin kirjeessä Paavali käyttää sanaa syneideesis, sananmukaisesti käännettynä yhdessä tai kanssa tietäminen. Kari Valkama voi Raamatun kääntäjänä tuoda tämä varmasti sitten vähän lisämakua, jos haluaa. Mutta syneideesis käsitteen taustalla on synoida, tietää yhdessä, olla yhdessä, tietoinen. Käsite luo, tämä on yksi suunta, mihin tämä käsite aukeaa, tämä voi avata muihinkin suuntiin ihan perustellusti. Käsite luo mielikuvan, että oman tunnon toimiessa on henkilössä ikään kuin kaksi minää keskustelemassa. Nuo kaksi minää tuntevat samat tosiasiat, mutta katsovat niitä eri näkökulmista. Toista ohjaa tietoisuus siitä, miten olisi pitänyt menetellä, toista taas se, miten todellisuudessa nyt on ja kuinka on menetelty. Tällaisen tuntemisen taustalla täytyy olla tunto hyvän ja pahan erosta. Tämä on yksi analyysi tästä syneideesis-sanasta ja synoida-sanasta. Toinen suunta, mihin se aukeaa, on se, että ihmiset tietävät yhdessä, eli se ympäröivä kulttuuri, olkoon vaikka sitten seurakunta, niin vaikuttaa myös käsitykseen hyvästä ja pahasta, oikeasta ja väärästä. Tai perhe, tai ystäväpiiri. Mutta tämä on minusta mielenkiintoisempi ja syvällisempi tämä ajatus, joka viittaa ihmisen sisimpään, että millä tavalla tämä sisäinen arvioitsija meissä toimii. Ja omatunto näkyy oikean ja väärän tajuna. Sisäisen arvioijan avulla punnitaan oikeaa ja väärää, mutta toisaalta omatunto toimii myöskin empaattisuuden kautta. Kykynä asettua toisen asemaan tai nahkoihin. Ja tämä on hirvittävän tärkeä asia mun mielestä kristillisessä toiminnassa, että meillä on myötätuntoa, meillä on empaattisuutta. Ja sillä lailla se on myöskin syyllisyyden ja häpeän kohtaamisessa hyvin, hyvin tärkeä. Toiset on perimältään enemmän empaattisia kuin toiset, mutta siihen vaikuttaa myös se varhainen vuorovaikutus kasvattajien isän tai äidin kanssa. No, ihmisten kyky tuntea syyllisyyttä vaihtelee. Joku eräs tuntemani henkilö koki herätyksen ja tuli uskoon ja sitten hän meni poliisiasemalle tunnustamaan pienetkin rikkeet, joita hän vuosia sitten oli tehnyt. Ja poliisi sanoi, että ei näitä voida nyt kuunnella, että me vaan kotiin, asiat on ihan hyvin. Mutta hänen omatuntonsa muuttui niin herkäksi sillä hetkellä, että hän on tehnyt tilin kaikista pienimmistäkin asioista, mitä oli tehnyt väärin. Toinen on suurpiirteisempi, ajelee päin punaisia ja välillä ylinopeutta ja ei tunnu missään. Eli me on havaittu, että kyky tuntea syyllisyyttä vaihtelee. Siinä on varmasti kasvatuksen merkitys hyvin vahva, millainen se omatunto on. Mutta sitten myöskin se uskon käsitys ja elämäntilanne heijastuu siihen hyvin vahvasti. Mutta vanhemmilta ne on hyvin tärkeä asia tässä perus niin kuin oman tunnon ja moraalin omaksumisessa, että jokainen meistä aluksi omaksuu heidän käsityksensä oikeasta ja väärästä yliminässään. Tällaista termiä psykologia käyttää viitaten omaan tuntoon. No, moraalilaki ja omatunto. Raamatussahan on tietenkin se ajatus, että koska Jumala on kaikkivaltias taivaan ja maan luoja, niin yhtä lailla se, että kappale putoaa ylhäältä alas,
on osa maailmanjärjestystä on myöskin se, että tietyt asiat on oikein ja tietyt on väärin. Ne eivät ole siis kaikki sovittavissa, ne eivät ole siellä ihmisten välisiä konventioita, vaan on oikeaa ja väärää. Ja tämä moraali on niin kuin siinä mielessä universaalia Jumalan kädestä tai tahdosta lähtenyttä. Ja Raamatun mukaan ihmisen tietoisen syyllisyyden selkeyttäjä on Jumalan laki, joka ilmaisee Jumalan tahdon ja tuo ilmi Jumalan ikuisen elämän järjestykseen. Mä tykkään tästä ajatuksesta, että Jumalan laki selkeyttää syyllisyyttä. En usko siihen, että uskonto tuo mukanaan syyllisyyden, vaan uskon siihen, että myöskin ateistisissa kulttuureissa ihmiset tuntevat syyllisyyttä, mutta eri lailla, koska se kyky tuntea syyllisyyttä on sisäänrakennettu meihin ihmisinä. Ja se, että Jumala on antanut lakinsa, niin Raamattu kirjoittaa siitä, että se ohjaa meitä oikeaan ja Jumalan tahdon tuntemiseen. Toki se ohjaa muuhunkin, mutta siitä myöhemmin lisää. 10 käskyn laki selkeyttää suhteemme Jumalaan, ensimmäinen taulu, jossa puhutaan suhteesta Jumalaan, sekä lähimmäiseen, toinen taulu, käskystä 4 eteenpäin, kunnioita isäsi ja äitiäsi, älä tapa, älä tee aviorikosta, älä varasta, älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi ja niin edelleen. Elikkä siinä selkeytetään ne elämän perussuhteet, jossa meidän on hyvä elää. Ja kun ne perussuhteet on sisäistetty, niin silloin me tiedetään, missä kohden tapahtunut hairahdus tai virhe, niin missä kohti me voidaan tunnustaa meidän virhe ja missä kohti katua sitä ja missä kohti saada vapautus ja mennä eteenpäin. Ja laki teroittaa epäselvää ja hämärää syyllisyyttä. Arvostamani piispa Eero Huovinen, jonka joillekin luennoilla sain 90-luvun alussa olla, niin korosti Jumalan laissa juuri tätä tehtävää, että se teroittaa epäselvää ja hämärää syyllisyyttä. Mutta kuitenkin kristityn omaa tuntua hoitaa usko ja rakkaus, ei lain vaatimus. Palaan siihen kohta vielä vähän myöhemmin. Mutta Uudessa testamentissa toinen korintalaiskirje 7 ja 10 kuvataan kahdenlaista synnin ja syyllisyyden tilaa. On Jumalan mielenmukaista murhetta, joka tuo elämän, mutta myös maailman murhetta, joka tuo kuoleman. Eli se murhe, jota ihminen kokee oman vajavaisuutensa tähden, voi viedä elämään Jumalan käsissä, tai sitten se voi nakertaa hänen elämänsä ja persoonansa kohti tuhon voimia. Ja maailman murheen ytimeksi voi katsoa oman persoonan ympärille kiertyvän itsekeskeisen lankeemuksen ja menetyksen murehtimisen. Eli se on täynnä murhetta vailla toivoa. Epäselvää syyllisyyttä ja ahdistusta vailla toivoa. Jeesushan sanoi, että älkää mistään murehtiko. Oikeastaan se on Paavali Filippiläiskirjeessä. Mutta Jeesus puhuu myöskin tästä murehtimisen asiasta. No, tässä itsekeskeisyyden tilassa ihminen on lain käskyjen ja vaatimusten alaisena vailla Kristusta ja evankeliumin toivoa. Tämän asian kanssa tämän luterilaisen kirkon isä Martti Luther paini erittäin paljon ja se heijastuu hänen kirjoituksissaan. Martti Luther sanoo laista terävästi osoittaen sanansa erityisesti kristityille omassa tunnossa. Se, eli laki, on perkele. Se, kun ei vähimmässäkään ahdistuksessa kykene rohkaisemaan ja lohduttamaan omaa tuntoa. Älkäämme siis mitenkään salliko lain vallita omassa tunnossamme.
Eli Luther oli koottanut elää niin kuin hyvää ja puhdasta kristityn elämää, rukoilla, lukea raamattua, paastota ja niin edelleen. Mutta se ei vienyt häntä iloon ja vapauteen, vaan murheeseen ja ahdistukseen. Ja tämä johtui siitä, että hän koitti kristillistä kielikuvaa käyttäen omassa voimassaan tehdä Jumalan tahdon. Se vei hänet syyllisyyden ja ahdistuksen alle. Mutta sitten Luther kuvasi myöskin sitä, että näillä 10 käskyllä ja Jumalan säännöillä on tällainen yhteiskunnallinen elämää jäsentävä merkitys. Ja sillä lailla hän totesi laista, että kun ei ole kyseessä vanhurskautusoppi, meidän pitää ajatella laista kunnioittavasti, ylistellä sitä ylenmäärin, sanoa sitä pyhäksi. Ja lailla on se tehtävä, että kun vaikka 8. käsky, älä sanoa väärää todistusta lähimmäistäsi, jos ajatellaan tätä sosiaalisen median aikaa, että me ihmiset emme somessa panettele toisiamme, vaan puhumme toisistamme kauniisti. Siitähän seuraa hyviä asioita yhteiseen elämään. Tai jos nuoret oppivat kunnioittamaan isänsä ja äitiänsä, siitähän seuraa hyvää, hyvyyttä ja hyvää ilmapiiriä koteihin. Kaikkea tätä käskyt saavat aikaan. Ne luovat siis tilaa elämälle. Mutta kaikkein syvimmässä ytimessä, sydämessä ja Kristuksen edessä laista tuleekin syyttäjä. Palataan isoon kertomukseen armosta, joka tulee jo Vanhassa testamentissa esiin, esimerkiksi Jesaja-kirjan 6. luku. Jumala vastaa ihmisen syyllisyyteen ja synnin tunnustamiseen armahtamalla hänet. Tämä sama löytyy Jeesuksen kuvaamasta tuhlaajapoika-vertauksesta. Oma synti erottaa pojan isästä, kuolema uhkaa. Kuitenkin poika kaipaa yhteyttä rakastavaan ja elämää antavan isään. Hän tunnustaa oman syyllisyytensä ja tuntee sen. Hän lähtee kohti kotia, aavistaa, että isä ehkä ottaa rikkojen vastaan. Koti aukeaa tulijalle, isä tulee vastaan, sulkee pojan syliinsä ja rikkomus annetaan anteeksi, seuraa ilojuhla. Se on kuva Jumalasta, joka kohtaa syyllisyyden musertavan ihmisen. Se on rikas, upea evankeliumin kertomus. Ja usko onkin elämää yhteydessä elämänantajan rakastavaan taivaalliseen isään. Tämä on se peruslähtökohta, jota Uusi testamentti korostaa alusta loppuun Jeesus eri kertomusten ja evankeliumin opetusten kautta. Mutta mennään pikkasen sitten pieneksi hetkeksi tähän, miten syyllisyyden tunto vaihtelee ja toimii eri tavoin, paremmin tai huonommin. On neuroottista eli yliherkkää syyllisyyttä, semmoisesta, jossa ihminen jää suremaan pieniäkin virheitä. On tunnistamatonta syyllisyyttä, liittyy usein siihen, että elämästä puuttuu joko sisäiset tai ulkoiset rajat. Se on nykyaikana eri psykologien ja sielunhoitajien mukaan aika yleistä, kuten myös ehkä se, että syyllisyyden tunto puuttuu. Mä väittäisin, että tämä on aika harvinaista. Tämä liittyy sellaiseen psykopatiaan tai sosiopatiaan, jotka on vakavia tällaisia psyykkien vaurioita. Mutta sitten on enemmän tai vähemmän tervettä syyllisyyttä, joka on kohdattua syyllisyyttä ja aina sovitettua syyllisyyttä. Meidät on armahdettu ja me on saatu synnit anteeksi ja Jumala tekee meidät vapaaksi armossaan ja rakkaudessaan. Ja tähän seurakunnan elämäkin tähtää. Ei pelkkään katumukseen, vaan myöskin uskoon, koska niin kuin Luther sanoi, katumus ilman uskoa on epätoivoa. Hän oli kokenut sen, että hän kyllä katuu, mutta koska hänellä ei ole uskoa Kristuksen armoon, tai hän ei ole ymmärtänyt sitä sen syvyydessä, niin hän aina joutuu epätoivoon. Mutta Kristuksen löytäminen vie hänet
toivoa. Koska Jumalan suhteessa ei ole kysymys hänen katumuksestaan, vaan on kysymys Kristuksen täytetystä työstä hänen puolestaan. Hänet on siihen nimeltä kutsuttu jo kasteessa ja hän saa uskolla ottaa sen joka päivä vastaan ja siinä elää. Ja olla toiveikas ja iloinen. Muutama sana tästä tunnistamattomasta syyllisyydestä, joka on nykyisin mielestäni hyvin yleistä. Ja tätä Huovisen, Eero Huovinen kuvasi aikanaan opetuksessaan meille teologian ylioppilaan myöskin Jumalan lakia. Peiliksi on ihminen, voi katsoa. Ja usein tunnistamaton syyllisyys tavalla tai toisella voi johtua siitä, että ihmisillä ei ole peiliä, johon katsoa. Ja silloin se voi johtua, tämä tunnistamaton syyllisyys siitä, että on paatunut, sisin ei toimi, on toimittu omaa tuntoa vastaan riittävän kauan, harjoittanut syntiä vastoin totuutta, jonka kuitenkin omassa tunnossa tietää. Roomalaiskirja puhuu oman tunnon paatumisesta Jumalan hylkäämistä seuraavana tilana. Kuinka moni on törmännyt tänä syksynä tähän Lauri Johanssonin elämäkertaan, joka on tullut otsikoihin, kättä ylös. No ainakin yksi ihminen. Tämä on sellainen ääriesimerkki jotenkin tästä inhimillistä ja tästä kristillistä vaelluksesta. Mutta hän kertoo siitä, että hän tottui tai paatui murhaamiseen. Ja tämä Lauri Johansson tuli aikanaan julkisuuteen siksi, että hän jäi murhista kiinni. Oikeastaan hän tunnusti ne tultuaan uskoon, kun oli murhaa. Hän oli aikanaan perustellut sellaisen rikollisjärjestön ja ensimmäinen uhri oli hänen ystävänsä. Sitten hän murhasi muutaman muun ja jossain haastattelussa ja kirjaskin kertoo, että se ei enää tuntunut juuri miltään. No tällaiseen tilanteeseen kulkiessa hän on tietysti kulkenut niin kuin ihmisenä pitkän tien. Siellä kaikki Jumalan luomat niin kuin luodut hälytyskellot, syyllisyys ja häpeä on niin kuin sammutettu ja lanattu ja tehty toimimattomaksi monenkin asian takia. Mutta tämän Laurin omatunto oli jo lapsuudessaan vaurioitunut. Hän oli joutunut kokemaan kotona ankaraa, julmaa ja epäoikeudenmukaista kasvatusta. Siinä elämänkerrassa, johon muun muassa Iltalehti viittasi nyt syksyllä, niin kerrotaan, että hänet vieroitettiin tutista tupakalla. Isä oli väkivaltainen alkoholisti, kuorma-autoyrittäjä. Hän löi poikaa usein ja sitten poika kosti pikkuveljelleen hakkaamalla tätä. Uskovainen äiti siinä vieressä katseli voimattomana. Ja Lauri kertoo, että ensimmäiset 12-13 vuotta elämästä oli yhtä helvettiä. Kotona löi isä ja kuulemma koulussa opettaja. Ja se on hyvin pysäyttävä elämänkerta. No palaan kohta tuohon Johanssoniin vielä, mutta Luther totesi siitä, että paatunut sydän ei halua kuulla mitään vastenmielistä, esitetäänpä sitten totuus kuinka kirkkaasti ja selvästi tahansa. Eli tässä Lutherin määritelmässä se ihmisen sisin on niin kuin tällaisessa puolustusasemassa. Ehkä se on tästä torjuttuakin syyllisyyttä. Ja silloin se vastustaa niin kuin ihan ilmiselviä totuuksia. Onko Trumpi tämmöinen? No, politiikka ja uskottu erillään. No tästä Johanssonin elämäkerrasta, niin hän totesi sitä, että vaikka hän tuli 12 vuotta sitten uskoon ja Jeesus toi hänet takaisin elämään, niin hän totesi, että,
Että kyllä hänessä lievä psykopatia taitaa olla edelleen. Että se, kyllä mä äsken kerroin tästä Johanssonin lapsuudesta, niin hän joutui olemaan niin kauheissa siis kasvuolosuhteissa, että se omatunto ei päässyt kehittymään kunnolla. Ja luonteeseen tuli tällaisia sosiopaattisia tai psykopaattisia piirteitä. Ja sille ihmiselle on ominaista heikko tai olematon kyky syyllisyyden tuntoon. Se ei ole saanut kasvaa siinä empaattisessa, rakastavassa vuorovaikutuksessa ja imeä sitä lapsen herkkää sieluun, sitä rakkautta ja läsnäoloa, vaan se on joutunut imeä ihan toisenlaisia asioita. Ja silloin kyky tunteisiin voi niin kuin jäädä heikoksi. Ja se peruskyky nähdä asioita omalla kohdallaan vastuullisesti, niin se on vaikeeta. Tai sitten torjuu sen oman syyllisyyden. Ja se tulee sieltä sisimmän vammasta. No, arvioiko joko kohdalla, että miten tämä yhdysvaltalaiseen politiikkaan sopii, mutta tässä on tällainenkin lause. Hänen on vaikeaa kestää pettymyksiä, omaa kuitenkin alunmuuden tunteeseen kytkeytyviä syyllisyyden tunteita. Jos jokin asia asianomaiselle muodostuu epäedulliseksi, se täytyy muuttaa toiseksi ja hänelle vaikeaa erottaa totuus valheesta. Kieltämättä tämä nykypolitiikka tulee joskus mieleen, että se on niin kuin, että pitkällekin voi päästä aika vakavilla niin kuin psyykkien ja hengellisen elämän niin kuin puutteilla. Ja tätähän me kristityt täällä Euroopassa ollaan ihmetelty, että miten kristityt siellä lännessä, niin miten niin kuin valehtelua voidaan hyväksyä. No, se on vaikea ymmärtää asioita ja politiikkaa sen valtameren taakse, mutta kuitenkin kun ihmisen psyykke toimii näin, että jos sit syyllisyyttä ei opi käsittele tai kohtaa, niin se ei kuitenkaan katoa, vaan se muuttaa muotoansa ja sitten tulee sairasta. Ja se niin kuin, se asettuu huonosti niin kuin totuuden kanssa suhteeseen. Kari. Tällainen kysymys, että kun tässä nyt tämä tunnistamaton syyllisyys, niin mulle tuli ensin mieleen, kun mä tämän sanan kuulin tässä esityksessä, että se on semmoista jonkunlaista niin kuin eksistentiaalista angstia, että on jotenkin syyllinen olo, mutta ei oikein yhtä tiedä, miksi. Mutta sitten tämmöinen paatunut taas, niin se on vähän eri. Niin on, joo. Se on pikkasen eri, että se on niin kuin paatunut vähän oma juttunsa ja sitten tämä psykopatia oma juttunsa. Että mä nyt otin ton psykopatian sen takia, että tämä Johansson, hänet varmaan niin kuin, hän paatui niissä oman elämänsä valinnoissa, mutta siellä pohjalla oli niin kuin hänen oman kertomansa mukaan psykopatiaa, koska se lapsuus oli niin vaikea. Niin hänen kauhea kohtelunsa kotona johti sitten rikolliselle niin kuin poluille, mutta sitten se rikollinen elämä paadutti häntä lisää ja teki hänestä lopulta niin kuin se oman tunnon siis sellaiset, että se ei niin kuin enää syytä eikä varota. Sä oot kylmä. Ja elämän valinnat vie niin, kuin, niin pitkälle. Mutta hänkin tuli sieltä pois. Ja se on tässä ihmeellistä. Että ihminen ei niin kuin sitten kokonaan determinoitu niin kauheisiin kohtaloihin, vaan koska Jumala on elävä, hän voi siis muuttaa jopa menneisyyden kokemuksia meidän sielussa ja tuoda uuteen suuntaan. No tuossa tästä tunnistamattomasta syyllisyydestä, niin ihminen saattaa kokea olevansa puolustustilanteessa. Sellaisessa defenssinomaisessa tilanteessa, että kokee olevansa niin kuin syytetty. Että sanotaan jotain ihan pientä ystävällistäkin, niin se ihminen asettautuu niin kuin puolustuskannalle. Se voi olla niin kuin merkki siitä, että siellä sisimmässä on jotain, mitä ei ole pystynyt kohtaamaan. Ja se ei silloin niin kuin, se ei niin kuin pakottamalla eikä patistamalla parane. Että tavallaan se ihmisen tarvii saada aikaa ja rauhaa ja tilaa, että se voi kohdata ne asiat. Mut se on tällaista pakoa, tämä tunnistamaton syyllisyys. Pakenee epämieluun saa todellisuutta joko tosiasioita kieltämällä, unohtamalla tai valehtelemalla. Voi tekeytyä sairaaksi, pelokkaaksi tai kykenemättömäksi. Et tästä tulee tämä niinku syyllisyyden ja vastuun yhteys. Vastuunottokyky ja kyky tuntea niinku syyllisyyttä rohkeasti ja turvallisesti kuuluu yhteen tässä ihmisen sielussa. No sitten tähän voi liittyä tähän pinnallinen tunne-elämä ja pyrkii hyväksi käyttämään ja
hallitsemaan toisia. Että on niin kuin vaikea olla siinä rinnalla ja veljenä ja siskona. Että pitää olla jotenkin manipuloimassa tai etäänä tai kontrolloimassa. Ja se kertoo siitä, että sen sydämen on niin kuin vaikea olla siinä lähellä ystävänä hyvässä suhteessa.